Tässä toisessa videossa aion käydä vähän läpi yläkehon liikkeitä, jotka kuuluu meidän harjoitteluohjelmaamme. Yläkehoan on aika paljon heikompi, jos sanotaan, tai vähemmän lihasmassaa kuin alakehossa, mutta yhtä lailla tärkeä lihasryhmä, eli kaikki yläkehon lihakset pitää kyllä vahvistaa symmetrisesti alakehon kanssa, ettei tule epäsymmetriaa kehossa. Ensimmäinen liike, mikä meillä on tässä, ja sama harjoitteluhan on kuin alakehoharjoittelussa, eli 3 sarjaa, 15 toistoa. Ensimmäinen liike on etuhartia, ojentaja sekä rintalihasliike, ja sehän on ihan tavallinen tankopunnerrus. Mennään keholankkuna, silloin myöskin keskivartalo saa jännitettä. Ja silloin pidetään keho lankkuna ja annetaan kehon ja rinnan liukua tankoa kohti niin, että tanko tulee rinnan kohdalle alas. Siitä työnnetään suorille käsille ylös. Tärkeähän tässä on se, että muistaa, että mitä leveämpi ote, sitä enemmän etuhartia saa ärsykettä. Ja jos on hartia vaivoja, saa helposti kipeän olkapään hartian, niin silloin kannattaa pitää hiukan kapeampana sitä otetta ja antaa kyynärpäiden liukua kehon vieressä ja lähellä tällä tavalla. Toinen liike on erittäin tärkeä liike kaikille istumatyöläisille, koska tässä vahvistetaan leveää selkälihasta. Epäkäs lihas, mikä kippaa lapaluita taakse, vetää lapaluita toisiinsa päin, adduktoi niitä, ja se on se istumatyöläiselle, niin kuin mä sanoin, todella tärkeää, koska silloin saa hartia linjaa vedettyä hiukan taakse ja saa paremman ryhdin. Ja tässähän mennään niin, että päästetään, ensin istutaan alas penkille ja pidetään jalkoja hiukan pehmeänä, ei suorina. Sitten otetaan kahvasta kiinni ja alaselkä on ryhdissä, ei saa pyöristyä. Sitten päästetään olkapäät eteen, eli hartiarengas liikkuu ihan vaan ihan rohkeasti eteen. Ja vedetään suorilla käsillä ensin taakse niin, että vedetään selällä niin, että hartiat liukuu taakse ja sitten vasta hauislihas aktivoituu ja loppuvedossa vedetään kyynärpäät kehon taakse ja lavat yhteen ja sitten hitaasti eteen ja räjähtämä vämmi, mutta ei repivästi taakse. Ja kahvahan vedetään suorassa linjassa napaa kohti, ei rintaa kohti, vaan napaa kohti. Ja pieni pito sitten, kun kädet on navan kohdalla, niin pidetään lavat yhdessä ja jännitetään ne ihan yhteen. Alaspainallus taljassa menee leveeseen selkälihakseen myös ja erittäin hyvä liike kans istumatyöläiselle. Tässä on todella tärkeää muistaa, että pitää kahvasta kiinni taljassa niin, että kädet ovat täysin suorassa. Jos koukistaa käsiä, niin alkaa alasmenovaiheessa tekemään ojentajalla lisää työtä. Ja jos tuntee, että ojentaja tässä polttaa nopeammin kuin yläselkä, niin jos tässä alkaa tuntumaan eniten, niin tietää, että koukistaa käsiä hiukan alasmenovaiheessa. 4. liike on ihan perinteinen koululiike, eli ihan istumaan nousu, mutta me teemme sen jumppapallon päällä, koska se tukee alaselkää. Tätä liikettähän kaikki voivat melkein tehdä. Jos tekee tämän lattialla, niin moni selkäongelmainen saa viiltävää kipua alaselässä, mutta jos tekee sen pallon päällä ja vielä niin, että ainoastaan lapaluita vedetään eteenpäin tällä tavalla, eli ei,
ei mennä kokonaan ylös, vaan jännitetään vaan lapaluut ylös, niin silloinhan vatsa tekee eniten työtä. Jos menee niin, että makaa lattialla, pistää varpaat jonkun tuen alle, niin silloinhan lonkan koukistaja tässä tekee eniten työtä, etureisiä ja lonkan koukistaja lihakset, ja silloinhan vatsa saa vain pienen osan siitä liikkeestä. Eli perinteinen kouluvatsa ylösnouseminenhan se on enemmän reiden lonkan koukistustesti eikä vatsalihastesti. Ja ylös räjähtävästi ja hitaasti alas. Ja mennään ihan venytykseen asti ja sitten taas ylös. Viides liike on liike, joka on erittäin suosittu naisten keskuudessa ja myöskin miehet pitäisi tehdä tätä. Se on syvän poikittaisen vatsalihaksen aktivoiminen ja se tehdään niin, että maataan rennosti maassa, jalat hiukan koukussa ja tunnetaan toisella kädellä, laitetaan selän alle ja siellähän tuntuu se notko, mikä on luonnollisesti siellä, lordoosi. Ja tarkoitus on syvillä vatsalihaksilla työntää notko maahan, pitää sen vähän ajan siellä, 3 sekuntia, ja rentouttaa notkolle taas, ja siitä alas ja ylös. Tämä on erittäin tärkeä lihas, koska poikittainen vatsalihas on syvin vatsalihaksista, ja se on premotorinen, eli se jännittyy ennen muita lihaksia, jos vaikka tulee joku, sanotaan näin, että mennään pöydän kulmaa päin, niin se jännittyy ensin ja suojaa sitten sisäelimiä premotorisesti. Kuudes liike on myöskin selkäongelmalliselle skolioosipotilaalle. Se on erittäin hyvä, erittäin tärkeä liike. Ja tässähän monihan ajattelee, että tämä tehdään lankkuna niin, että yläkeho on lankkuna ja siitä ylös ja alas, mutta tämähän tehdään rullaten. Eli alas mennessä niin työnnetään leuka rintaan näin ja sitten jännitetään vatsalihas ja aloitetaan se rullaus nikama nikamalta ylös asti. Ja monihan sanoo, että ei saa mennä suoran linjan yli, että se on yliojennusta. No selkäranka haluaa kyllä liikkua sekä taakse että eteen. Toki jos tulee kipua mennessä 90 asteen yli, niin silloin lopetetaan se liike siihen ennen kipukohtaa. Muistakaa, että kipu ei kuulu harjoitteluun millään tavalla. Ja jo monia liikkeitä voi tehdä, kunhan vaan rajoittaa sen liikkeen liikeradan kipurajojen sisälle. Ja nikama nikamalta rullatenhan tämä on semmoinen liike, että sehän aktivoi joka nikamaa ja antaa liikkeen koko selkärangalle. Muutenhan se on vain staattinen liike, jos tehdään lankkuna. Ja nyt se on dynaaminen liike, eli työtä tekevä liike ja voitelee näitä välilevyjä. Se on todella hyvä liike istumatyöläiselle ja myöskin paljon seisovalle todella tärkeä. Seisominen on hyvä, mutta kyllähän siitäkin tulee sitten staattista ja rasittavaa, jos ei tee muuta. Tässähän muistaa sen, että pehmusteen jättää nivusten kohdalle niin, että lonkkanivel pääsee tässä niveltymään vapaasti alas. Ja muistaa myöskin sen, että jos harjoittelette pareittain, niin katsotte sitä selän liikettä ja löydätte aivan varmasti liikkumattomia nivelkohtia. Eli selkänikamat yleensä istumatyöläisillä tässä lapojen välissä niin voi olla 5-10 senttiä liikkumatonta niveltä. Ja senhän voi harjoitella ajan myötä liikkuvammaksi. Seitsemäs liike on ojentaja prässi taljassa narulla ja tässä on todella tärkeää, että pidetään kyynärpäät lukittuna kehoa myöten ja ainoa nivel, mikä liikkuu, on kyynärnivel tässä, eli suorille käsille ja levittää naruja sivulle ja suoraan alas siitä ja kyynärpäät ei saa nousta vartalon eteen, vaan ne lukitaan vartalon sivulle koko ajan samassa paikassa. Silloin tehdään ojentajalla liikettä eikä yläselällä. Tämä on 8. ja viimeinen liike. Istumatyöläiselle taas todella tärkeä, koska tämä aktivoi yläselkää, mikä on istumatyöläisellä täysin laiskistunut. Istumatyöläisellähän on todella kireä rintalihas silloin,
Ja sen takiahan hartiat työntyy keskilinjalta, neutraalilinjalta eteenpäin. Ja tällä liikkeellä voi aktivoida yläselän niin, että saa paremman ryhdin ja niskahartiasäryt saa hoidettua niin sanotusti lievennettyä. Eli päästää hartiat ihan korviin asti ylös suorille käsille ja vetää alas solisluiden kohdalle, pitää pienen sekunnin ja päästää hitaasti ylös ja taas hartiat päästää ihan korviin asti. Ja tämä on siis ylätalia veto leveälle selkälihakselle, hauikselle, todella hyvä veto, hyvä harjoitus. Ja muistaa, että harjoitusta ennen ja harjoituksen jälkeen niin pieni tämmöinen tasoittava kävely, pyöräily, crossailu tai soutu. Ja yläkehohan on monella todella huonosti harjoiteltu. Ja jos te olette semmoinen ihminen, jolla on todella paljon eteenpäin työntyneet hartiat, niin ehkäpä rintalihaksia ei tarvitse paljoa harjoitella, niin tämä liike ehkä jättäisin teiltä pois ja venyttelisin sen sijaan sitten rintalihasta rintalihasvenytyksellä, koska pitää aina rentouttaa ja venytellä kireitä lihaksia ja vahvistaa heikkoja lihaksia. Silloin saadaan lihastasapaino etu- ja takapuolen välillä. Eli nämä kaikki liikkeet harjoittelette kerran tai kaksi viikossa. Jos teillä on painonhallinta mielessä, niin silloin kannattaa jalkoja tehdä kaksi kertaa viikossa ja yläkehoa kerran. Jalkoja harjoittelemallahan saa melkein 60-70 kehon lihaksista harjoiteltua, ja ne on todella metabolisesti kuluttavia nämä jalkaharjoitukset, eli ne polttaa enemmän kaloreita, jos nyt sitä ajatellaan. Se oli yläkeho ja alakeho ensimmäisessä videossa. Katsokaa nämä aina ennen kuin lähdette harjoittelemaan, niin hyvähän tästä tulee. Kiitos.